Kuvailu. Lavalla on kaksi henkilöä, Pekka ja Bisan. Pekalla on päällään tumma paita ja tummat housut sekä vaaleat kengät. Hänellä on silmälasit ja kankainen lippalakki. Bisan seisoo keskellä lavaa. Hänellä on päällään vaalea pitkähihainen mekko ja jalassaan mustat nilkkurit. Hänellä on tummat hiukset, jotka on sidottu päälaelle. Kuvailu päättyy. No niin, moi kaikki ja tervetuloa takaisin. Mun nimi on Bisan ja mä oon tämän iltapäiväosuuden juontaja. Tai nyt tää, joka esittelee teille nämä seuraavat osuudet. Ja mun pitää kertoa vähän itsestäni. Ja mä oon tällä hetkellä tuolla Helsingin yliopistossa koneensäätiön rahoittamassa hankkeessa, jossa me tutkitaan musliminuorten resilienssiä, mutta ennen sitä mä oon ollut museoissa töissä, museoalalla. Ja tämä on lyhykäisyydessä nyt tämä minun menneisyys ja nykyisyys. Ja tästä kuvailutulkkauksesta niille, jotka tulee vasta nytten, että tämä kuuluu aina ennen puheenvuoroja. Kuulokkeista se kuuluu suomeksi ja sitten se kuuluu tänne saliin myöskin. Ja yleisölle, että kaikki puheenvuorot tai kysymykset, joita halutaan esittää, ne tulisi esittää mikrofoniin, joka sitten menee tuolla. Viitatkaa, niin saatte sen puheenvuoron sitä kautta. Ja mitäs muuta? Niin, sitten piti muistuttaa tuosta twiittauksesta. Siitä on tuolla toi hashtag, mitä sitten ikinä sosiaalista mediaa käytätte. Niin, ja sitten osallistujalistat, ketkä kaikki täällä on ollut tänään, niin niistä saa semmoisen lomakkeen ennen kuin poistutte, niin tuolla on se aulassa oleva pöytä, niin siitä saa mukaan, jos haluaa. Mutta niiden teidän keskustelujen yhteenvedot meillä on täällä Pekan kanssa, ja meidän pitäisi lukea ne ääneen teille kaikille, teidän käsialalla, joten katsotaan. Mulla on täällä tämä ykkönen, ja ykkösen teema on, että kuuluuko kulttuurin saavutetta myös sähköherkille. Täällä on kolme pointtia. Täällä on, että Suomessa sähköherkkyys on virallisesti olemassa, ja siihen on diagnoosi R68.81. Sitä on kuulemma myös muissakin maissa. Sitten kakkospointtina on, että annettaisiin ihmisille oikeus omaan kokemukseensa, ja olisi kännykkävapaita tiloja tai kosketeltavia taideteoksia, joilla voi, tai niillä yleensä voisi antaa myös elämystä kaikille, ei pelkästään sähköherkille niin kuin yleisölle tai vierailijoille. Niin. Sitten täällä on kolmonen, viestinnän ja palveluiden saavutettavuudesta. Kaikkien oppaiden ei tarvitse olla virtuaalisia, ja lippuja pitäisi saada samaan hintaan kuin lippuluukulta. Eli ei ole tällaisia alejuttuja selkeästi. Sitten on kakkosryhmä, kirjasto- ja e-palvelut ja saavutettavuus. Sieltä on poitettu pari juttua keskustelusta. Verkkopalveluiden helppokäyttöisyys ja saavutettavuus hyödyttävät kaikkia ja lisäävät kokonaiskustannustehokkuutta. Ja kakkosena, vertaisopastajat madaltavat kuntalaisten kynnystä ottaa sähköisiä palveluita käyttöön ja tehostuvat käytön oppimista. Ja me tämä kaikki allekirjoitetaan. Ja sitten kolmonen, jonka otsikko on, mikä se on? Kenen elävä kulttuuriperintö? No. Kysymysmerkki. Kysymysmerkki. Ja vastauksia kolme pointtia saatu tänne. Elävä kulttuurin perintö Suomessa on moninaista ja monikerroksista. Ja tästä voi tulla hivenen hankala, koska mä en saanut sut lukea tätä, niin mä yritän nyt. Jätetään se viimeiseksi, tehdään näin. Mennään neloseen, koska mä en saa selvää käsialasta. Ja nelonen on lisätyn todellisuuden hyödyntäminen kulttuuriympäristöissä. Joo. Ja tämä on englanniksi,
Tämä on tämä ER solution can be for everyone if we keep on open mind and give up thinking on screens. Ja sitten kakkospointtina, it can only add equality if the solution developers don't rely everyone to have their own equipments. Ja kolmas osa on, when we are creating an ER solution, are we trying to catch something that children have in their play? Ja tämä on kolmas pointti, ja se jää tälleen avonaiseksi. Ja sitten vitonen, program or to be programmed -ryhmän. Sillä on 7 pointtia. Ja tästäkin tulee kauhean mielenkiintoinen, tästä, kun nämä käsialat on niin mahtavia. Täällä on, että ykkönen, people from many groups, oliko se groups? Ja sitten kakkonen on programmers, they know how to code. And then others can't, or others who don't. Te varmaan tiedätte, mitä te kirjoititte tähän. Ja sitten kolmosessa on, people wants to learn, but they don't have time, or children can do it better. Ja sitten nelosessa on, että motivation is a driver. 5, it can be scary, control of different apps and social media. Ja sitten 6, anti-technology, points of view, how these people can get interested on the technology. Ja 7, viimeinen, how to understand the system of the importance of the system and niin, tässä se varmaan jäi tähän näin, koska tässä nyt jäi joku ihmeellinen lause kesken. Joo, mutta tällaisen vitonen oli se. Sitten on kutosryhmän keskustelu. Miten striimaus ja etäosallistuminen lisäävät saavutettavuutta? Striimaus lisää saavutettavuutta, ja kaikki osallistujat on keskustelijat ollut sitä mieltä, että ei kuitenkaan korvaa sitä primäärikokemusta. On erilainen tuote kuin alkuperäinen. Taiteen hyvinvointivaikutus striimauksella voidaan nostaa annosvastetta. Striimaus tavoittaa yhtäaikaisesti laajan joukon, muodostaa yhteisöllisyyden tunnetta, ja muut toiminnot, chat kautta some, on sitä sitten tukemassa. Tekniset haasteet, ääni edellä striimausta, kuvaakin toki tärkeä. Okei. Ja sitten tässä on tämä 7-ryhmä, joka on strukturoitu taideelämys aistien ylikuormittumisesta. Ja sitten täällä oli aistiherkkyys huutomerkki. Se on varmaan se aihe, mistä te keskustelitte ryhmästä. Täällä lukee, että taiteellinen kokemus voi tuntua paremmalta, jos se on ennakointia. Ja sitten puhutaan siitä, mitä voi tulla. Mietitään yhdessä jopa tuottajan kanssa, mitä ehkä yllätyksiä on. Muistetaan, että kaikki, mitä tehdään aistiherkkiä kokemuksen edistämiseksi, auttaa myös kaikkia muitakin. Mietitään yhdessä, mitä eri taideinstituutiot tekevät antaakseen aistiherkille mukavan kokemuksen. Ja mitä orkesterit tekevät, entä teatterit? Kysymysmerkki. Monessa museossa on otettu huomioon eri asioita, jotka voivat edesauttaa koko taidekokemusta. Sitten on seuraava keskusteluryhmä, numero 8. Palvelumuotoilu ja yhteissuunnittelu saavutettavuuden ja opiskelumahdollisuuksien lisäämisessä. Kokemusasiantuntijat kouluttajana opetushenkilöille ja muulle tiimille.
kertovat käytännön vinkkejä ja opastavat niiden toteuttamisessa. Ja ryhmä on kirjannut isolla ennakkoluulottomuus. Siinä on herännyt myöskin kysymys, että kuinka tavoittaa kohderyhmä, joka ei tiedä mitä haluaa. Mistä sitä tietää, kun ei tiedä? Koko oppimisprosessin runkosuunnitelma organisaatioon yhdessä opettaja ja asiakkaat määrittelevät oppimistavoitteet ja toteutussuunnitelman. Eli jos muodostaa tämmöisen vertaisarvioinnin. Hyvin suunnitellut ja loppuun asti viedyt kokeilut kautta kokeilusuunnitelmat, niiden huolellinen analysointi sekä mahdollinen skaalaus ja jatkokehittely. Okei. Okay. Ja 9. Tämä on englanninkielinen ryhmä ollut, mutta mä sain tämän suomeksi. Digitalization as a priority and the accessibility of culture. Ja täällä on ryhmä laittanut 4 pointtia. Kun teemme digitaalisia ratkaisuja, tarvitsemme sitä, että osallistamme käyttäjiä, keräämme heiltä palautetta. Sitten täällä on suruissa laitettu user groups. Ja open access to data. Avoin pääsy tiedolle ja taiteelle, taiteen ääreen, ja on haluttu tällainen valta kansalaisille. Ja sitten taidoista, että kaikilla ei ole digitaalisia kykyjä, ja tarvitaan koulutusta ja vaihtoehtoja ja teknologista kompetenssia. Sitten 10, mikä sen otsikko on? Se on ollut ihan avoin teema. Ai niin, joo, tämä avoin ryhmä. Ja täällä on puhuttu, kulttuurikasvatuksen avulla voidaan päästä eroon peloista ja outouden tunteista. Ja sillä on, niin, haluamme kouluihin ja myös aikuisille kulttuurikasvatusta, jotka hyödyntää tekniikkaa, mutta pitää muistaa, että inhimillinen kosketus on tärkeää. Ja tässä oli kaikkien ryhmien pointit, paitsi tämä 3. Mä en tiedä, yritetäänkö me uudestaan. Tai sitten henkilöryhmästä voisi tulla mikrofonin kanssa lukea tämän. Se olisi parasta. Liian kaunista käsialaa. Mä en osaa. Kiitos. Näin siinä käy, kun aina kirjoittaa vaan koneella, niin sitten kun menee käsiin, niin ei sitä kukaan muu lue. 1. Elävä kulttuuriperintö Suomessa on moninaista ja monikerroksista. Elävän perinnön wikiluettelossa erilaiset yhteisöt voivat tuoda esiin omia perinteitään. On tärkeää saada erilaiset vähemmistöt ja kulttuuriryhmät mukaan tekemään näkyväksi omaa elävää perintöään. Sähköiset työvälineet voivat auttaa perinnön uudelleen määrittelyssä, mutta monenlaisia muitakin keinoja tarvitaan. Kiitos.